Siinä se nyt sitten on. Käpälämäen kartano. Hei, tää tuo mulle mieleeni ton Ville Paskerin koiran. Siinäkin oli kartano. Näyttääkö se sinusta, Rantsu, kummitustalolta? No ei kai nyt mikään talo päivänvalossa näytä kummitustalolta. No älä nyt pelästyttele kuitenkin. Rantsu pelkää kummituksia. No en varmana pelkää, niin. Kummituksia. Asettukaapas pojat siihen hollille, niin minä otan teistä valokuvan. Jaa. No niin. Sanokaa puruluu. Puruluu. Hei, katsokaa. Mitä nyt? Ihan niin kuin tuota yläkerran ikkunasta olisi joku meitä katsellut. Höpö, Riku. Mennään. Hei, jos se oli se kartanon kummitus. Kummitus, juu. No niin, pojat. Meillä onkin urakka edessä. Meidän täytyy saada parissa viikossa kaikki kuntoon, ennen kuin Kreeta-täti palaa Hunsvallin koiranäyttelystä. Mitäs kaikkea meidän sitten pitää oikein tehdä? No etkä sinä muista. No mitäs minun sitten pitää oikein muistaa? No tätihän kirjoitti Enolle, että maalatkaa parveke, korjatkaa takaportaat, rakentakaa vaja valmiiksi, ilmoitan koska palaan. Ollaanko me ruokapalkalla? Ruokapalkallapa tietenkin. Olisiko siitä palkasta mahdollista saada vähän ennakkoa, kun pelkkä työn ajatteleminenkin saa minut hurjan nälkäiseksi? Kyllä. Näin se taitaa olla. Joo. Kyllä se niin on. Kyllä minusta nyt on viisainta, että aloitetaan nämä rakennushommat ja korjaushommat kartanon tältä sivulta. Uusitaan lahonneet laudat ja maalataan tuo parveke. Minä ainakin haluaisin sahata lautoja. Minäkin haluaisin sahata. Sahaamista riittää kyllä molemmille. Jos me nyt kuitenkin Rikun kanssa korjattaisiin portaat, niin Ransu voisi alkaa raapata vanhaa maalia pois parvekkeen kaiteesta. Ei, Ransu. Onko kysyttävää? Sitä minä vaan, että koskas me syödään? Niinpä tietysti, joo. Kansalaiset, brödsmörjare. Monilla eläimillä on nimikkokello. On varsankello ja on jopa kissankello. Mutta onko olemassa koirankello? Ei ole. Me vaadimme, että kissankellon nimi pitää muuttaa koiran kelloksi. Ja vastaavasti koiranputki olkoon tästä lähtien kissanputki. Yksi kello sinulta, Ransu, unohtui. Nimittäin tuo vellikello. No tietty. Kartanossa on poikien mielestä kummituksia. Onko parvekkeen kaide jo maalattavassa kunnossa, Ransu? Kyllä se alkaa olla jo. Hyvä. Kun vanha maali on poissa, niin sinä saatkin maalata kaiteen. Selvä. Miksi Ransu saa aina maalata?
Eiköhän se ole kohtuullista, kun hän on raapannutkin sen. Kohtuullista? Heitäpäs Ransu se köysi, niin saadaan maalipurkki ylös. Selvä. Ja mä tuun sitten sen jälkeen alas. Purjelaivoissa laulettiin ennen vanhaan aina santteja, kun nostettiin tai reivattiin purjeita. No niin, ottakaapa köydestä kiinni. Ransu ensin. 15 miestä köydestä kiskoo. Huhha, hei ja köydestä kiskoo. Ei, se on merirosvolaulu toi. No niin se onkin, kapteeni Flint tapasi sitä aina laulaa ja pitkä John Silver. Aaresaaren luurangot kalisevat. Kapteeni Flintin haamu huutaa. Älä nyt pelät! Hei, älkää irrottako. No. No, oli se muuten onni, ettei tuo pönttö pudonnut kenenkään päähän. Olisittepa nähneet naamanne, kun kapteeni Flintin haamu huusi. Saisit hävetä, Riku. Niin. Ei, mutta pojat, siivotaanpas nyt paikat ja jatketaan hommia huomenna, ettei satu enää mitään uusia onnettomuuksia. No juu. Kukas tuo mahtaa olla? No siinähän on isotäti Kreetan nuoruuden kuva. Sen on muuten maalannut Leonardo da Vinci koira. Meinaan, isotäti on ollut nuorena melkoinen muotovalio. Täytyy myöntää. Kreetalla on hieno säkäkorkeus ja söpö kirsu. Täytyy myöntää, osaakin olla jalomuotoinen kuono. Se on vähän niin kuin minulla. Eikö olekin? No tietty. No, te tosiaan olette aika paljon samannäköisiä. Kuin kaksi marjaa. Mansikka ja mustikka. Hyviä marjoja molemmat. Hei, Riku, herää Riku, hei, alhaalla liikkuu joku. Riku, se nukkuu saapas, nukkuko, minä kyllä kattoo sitten. No, mikä siellä? Eno, herää, Eno herää. Tullaan. No, mikäs nyt on? Onkos nyt jo aamu? Älä niin kovalla äänellä. No, alakerrassa on jotakin, jos siellä on vaikka haamu. Niin, taikka murtovaras. Mennääs katsomaan. Minä haen taskulampun. Joo. Siellä se on.
tehdään? Nyt hiivitään vaan alakertaa. Ja mä edellä. Joo, mene nyt vaan. Oletko Ransu valmiina? No, ihan valmiina. N. Y. T. Nyt. Antautukaa. Niin. Olisihan se pitänyt arvata. Jos täällä jokin kummittelee, niin se on ruoka Rikun mielessä, niin. Aika erikoisen näköinen mökki minusta. No minusta ihan tavallisen näköinen. No minusta se on piirretty väärinpäin. Se kuule, Riku, johtuu pelkästään siitä, että piirustukset ovat sinuun nähden ylösalaisin. Ilmankos. Minä jo ajattelin, että Kreeta-täti joutuu menemään vajaansa etukäpälillään kävelle. Pohjatyöt on jo tehty, joten päästäänkin heti pystytystöihin. Mitta on ja naulat on. Pasarakin on ja... Nytpä tahdon olla mä pienen mökin laittaja. Seinät kun saan valmiiksi toisen pääteen ruokakomeroksi. Ruokakomeroksi. Vaikka tässä nyt ei mitään Iisakin kirkkoa rakennetakaan, niin katoppa, Riku, onko se tolppa pystysuorassa? Suorassa on. Onkohan vaan? Käytä sitä vatupassia. Mikä se sellainen vatupassi on? No sehän on sun suussas. Ja tuoko? Minä kun luulin sitä huuliharfuksi. Vatupassi on vesivaaka eli älylauta. Niin? Ja sillä katsotaan, onko tolppa suorassa. Paina nyt mieleen, Riku, tämmönen. Panepas nyt, Riku, se vatupassi tolppaan kiinni. Panepas se siihen kiinni siihen tolppaan. No kiinni on. Noi. Ja kun se ilmakupla on keskellä, niin tolppa on pystysuorassa. Ymmärrätkö? Suorassa on. No hyvä. Kupla. Pitäkääpä sitä nyt paikallaan, niin minä naulaan sivutuet kiinni. No, hyvä on. Ansu. Niin? Annapas sinä vastapäisen seinän nauloja minulle. Selvä. Kuplat ja kupla suorassa on. No ei täällä on. Hei, nämä on kaikki ihan samanlaisia. Mimmosia ne vastapäisen seinän naulat sitten oikein on? No niissä on kanta toisessa päässä naulaa. No niinhän näissä kaikissa on. Niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Olipas hauska juttu, niin. No, Ransu. Eipäs nyt leikistä suututa. Niin.
Hei, Eno, hei, tuu kattoo, Riku on naulannut itsensä seinään kiinni. Toihan onkin hyvä konsti pitää rakennusmiehet työmaalla. Niin. Kun herrat ovat saaneet kyllikseen nauramisesta, niin voisiko joku tulla päästämään minut irti? No sano vaan, että heti tullaan, kun sinulle sopii. No nyt. No minä autan sut irti siitä, odota hetki. No, vasara on siinä No siinäpä ei kyllä kuono paljon tuhissu. Onpa se hieno. Ensimmäinen itse rakennettu talo. Niin. Pojat, se pitää vielä maalata. Hei, onks meillä maalia, Eno? Käyppä Ransu hakemassa kellarista. Eiks Riku vois hakea? Ransu ei uskalla mennä kellariin. Varmana uskalla kyllä, mutta siellä on kyllä aika pimeetä. Ja höpsis, onhan siellä valot. No, menkää sitten yhdessä. No mennään sitten. Mistä? Tossahan ne onkin juotu. Au! Apua! Apua, hei! Kuka sammutti valot? Ai! Apua! Minä olen kartanon kummitus. Mustiherran haamu. Ai! Apua! Oi kauheeta. Hei. Nani, Riku! Tietty. Sä oot kyllä yksi koiran leuka. Et sammuttele noita valoja taka, minä kyllä kerron Enolle. Pelottiko? Kartanon kummitus. Tän kyllä minä muistan, Riku, vielä niin. Maalari maalaa taloa, sinistä ja punaista. Illan tullen sanoo hän, nyt... Hei, varo! Illan tullen sanoo hän, nyt mä lähden tästä pelistä pois. Älä roiski. Sitten roiskit siinä sitten. Kumpi ekaksi? No sinä rupes. Mitä ihmettä te täällä nahistelette? Ransu ruiskasi taallaan maalia minun päälleni. Niin, mutta kun... No, etpä sinäkään, Riku, näytä olevan ihan syytön. No se oli vahinko. Niin, mutta Riku aloitti. Kyllä. No, mars pesulle siitä. Molemmat. Hopi. Taidankin minä maalata tämän. Isoäidin buspinttikoira serkulla oli linja-autoyhtiö. Ai jaa. 2 muuta serkkua olivat presidentin adjutantteja. Oli sitten vielä yksi pikkuserkku, joka myös sekin oli kuljetusalalla. Kylläpä hiuko. Nyt kyllä maistuisi yksi purkki Kreettatäri vadelmailloa. Omenaa. Mansikkaa. Herkuttele nyt oikein siellä. Sisään. Mikä se oli? Hetkinen. Au!
Mikäs se oikein täällä ulvoo? Varmaankin tuuli. Niin, taka sitten kartanon kummitus. Hei, jospa mustiherra kaipaa siellä morsiantaan. Ei tuo kyllä mikään tuuli ole. Kuulostaa enemmänkin Rikulta. Ääni tulee kuule ikään kuin talon alta. Niinkö sinun mielestä? Minä luulen, että se tulee kellarista. Niin mitä Riku kellarissa muka tekis? Ei tarvitse kuule olla vihikoira sen arvaamiseen. Toivottavasti Rikulle ei vain ole sattunut mitään. No mitä sille nyt voisi sitten siellä sattua? Se on varmaan kummitus, kun siellä nyt ulvoon. Ja höpö, sehän on Riku. Vihdoinkin pelastus. Olin nääntyä nälkään tänne kylmään kellariin. Sitä minä kyllä epäilen. Kuka nyt hilloa täynnä olevassa kellarissa voi nälkään nääntyä? No, minä vaan maistoin yhdestä purkista ihan vähän. Sitten ovi loksahti kiinni ja minä jäin vangiksi. Loksahti kiinni. Aukihan se ovi oli koko ajan. Niin, tai olihan siinä pönkkä. Pönkkä? Sitähän joku sulki minut taalan sisään. Aivan. Tai ainakin yritti. Ja kukahan se mahtoi olla? Ja pani transu oikein pönkä oven eteen. No joo. Se oli kuule Ransu aika tyhmä yritys. No, tehty mikä tehty. Paiskatkaas pojat tassua ja unohdetaan sitten tämä juttu. No. Riku, jäikö sitä hilloa yhtään? On sitä toinen purkillinen vielä. Tulkaas nyt pojat sieltä jo ja ottakaa se pönkkäharja mukaan, sillä on täällä ihan muuta käyttöä. No tietysti. Oho, onpas siellä nyt oikea koiran ilma. Ja tällaisella ilmalla voisi ihan hyvin kuvitella, että kummituksia on liikkeellä. Oi kauheet. Mehän voitaisiin muuten paistaa makkaraa. Alkaa tässä jo vähän hiukoa. Ei muuten voitas. Miten niin ei voitas? Takassa on kohta hyvä hiillos. Niin, mutta kun sinä söit jo kaikki makkarat. Niin. Ja niinkö siinä sitten kävi? Tällaisella säällä tulee mieleeni, kun olimme purjehtimassa Karibian merellä kohti Hispanioolaa. Missä se sellainen Hispanieli on? Se on Hispaniola, eli nykyinen Haiti. Merirosvot pitivät siellä satoja vuosia sitten päämajaansa ja ryöstelivät ohikulkevia laivoja. Kapteeni Kid ja Mustaparta. Aivan. Ja Israel Hands ja Musta Koira ja monet muut. Mitäs minä olinkaan kertomassa? Että sinä olit purjehtimassa sinne Hispanieliin. Niin. No, nousi myrsky. Salamat löivät ja jyrisi. Juuri tuolla tavalla. Minä olin kannella vahtivuorossa. Minut oli sidottu mastoon, etten olisi pudonnut mereen. Silloin, aivan yhtäkkiä minä sen näin. Lentävän hollantilaisen. Purjelaivan, joka on ainaiseksi tuomittu purjehtimaan meriä. Se ei pääse koskaan maihin. Se on tietysti joku semmonen merimiesjuttu. Niin on, mutta pahinta siinä on, että kun näkee lentävän hollantilaisen, se tietää onnettomuutta. Hirveä! Voisiko joku antaa minulle yhden keksin? Joo. Kas vain, kuppihan on tyhjä. Vastaan minä sen täytin. No minä en oo kyllä syönyt yhtään vielä. Niin, en minäkään.
Paitsi 5 tai korkeintaan 6. No, kukas sitten on keksit syönyt? Varmasti kartanon kummitus. Joo, niin varma. Hei, kuulitteko te mitään? Mitäs nyt sitten oikein pitäisi kuulla? Ihan niin kuin yläkerrasta kuulus ääniä. Kuulin sen. Mikä se on? Jäätelöauto. Ransu uskoo kummituksi. Hei, tosiaan. Minäkin olin kuulevinani jotakin. Mennään. Luultavasti se on vaan joku puunoksa, joka hankaa talon kattoa vasten. Harmi. Ransusta se on varmaan ollut mukava, ja jos se olisi vaikka joku lentävä hollantilainen. No, Riku ilkeilee koko ajan. Enkä ilkeile, sanoin vaan. Läpiveto veti oven kiinni. Mikä se on, Eno? Ikkunaverho. Tuuli on avannut ikkunan ja verho heiluu tuulessa. Minä näin heti, että se on ikkunaverho. Varmaan näin. Pelästyit ihan yhtä paljon kuin minäkin. Enkä pelästynyt. Käypä Ransu nyt sulkemassa tuo ikkuna. Ja nyt kun kerran ollaan tässä yläkerrassa, niin tarkastetaan kaikkien huoneiden ikkunat saman tien. Olisi ikävää, jos vettä pääsisi sisälle. Riku nälvii minua koko aika niistä kummituksista. Sitä pitäisi vähän pelästyttää kyllä. Joo. Sitä pitää nyt kyllä pelästyt. Nurkkahuonekin on nyt sitten tarkistettu. Mitäs täällä tapahtuu? Joku huusi, että aave, ja sitten kuului vaan kolinaa. Missä Riku on? En tiedä. Varmaan se on jossakin tuolla huone. Riku! Ransu! Eno! Missä sinä olet, Riku? Täällä alhaalla. Aha. Riku ehtikin jo alas. Mennääs mekin. Juu. Siitäpähän sai. Että semmonen tapaus. Se oli läpinäkyvä ja se leijui ilmassa eikä sillä ollut päätä lainkaan. Kyllä, Riku, sinulle on nyt mielikuvitus tehnyt tepposet. Eikä ihme, koska on tällainen ilma. Niin, mutta se tuli minua kohti ja sanoi kamalalla äänellä, että Älä nyt, tässähän menee ihan kanallihalle. Jos pojat vielä näette kummituksia, niin pankaa silmät kiinni ja laskekaa hitaasti 10. Kun sitten avaatte silmänne, kummitukset ovat kadonneet.
sinulle Ransu antoi luvan esiintyä aamuna. Ei, herra Haamu, anteeksi. En tiennyt, että se on kiellettyä. Nyt tiedät. Niin. Niin totta kuin minä olen. No Enmeri. Nyt pojat kummittelut siksi. Onko se nyt kivaa, kun pelottelee kaveria? Justiaan sä pelottelit kavereita. Niin. Anteeksi vaan, mutta tämä oli nyt tämmönen pieni iltakoulu. Hyvää yötä teille. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Niin. Ransu, Niin. saatko sinä unen päästä kiinni? Ei taida oikein onnistua. Pitäähän jos varmuuden vuoksi laskettais 10. Lasketaan vaan. 1, 2, 3. Nyt kun olemme rakentaneet ja maalanneet vajan, korjanneet portaat sekä kellarin että katon, haluaisin lausua pari sanaa. Hei, mikä se oli? Niin, mikä? Ihan niin kuin joku olisi sanonut tip. Riku viettää joulua. Tip tap, tipe, tip tap, tip. Mun päähän putos vettä. Pahkeinen, kattohan vuotaa. Kaikki miehet pumppuihin. Talo uppoaa. Haetaanpas nyt nopeasti tyhjiä astioita, ettei vesi pilaa lattiaa. No hei, kyllä minä äkkiä tuon makkarakipon tyhjäksi saan. No tietty, niin. No niin, täällä on kippo valmiina. Voi pahkeinen. Lisää astioita. Tulee. Tässähän loppuu Greta-tärin kattilat ihan hetkessä. Nakkikippo on kohta tyhjä. Voihan vietävä. Katon paikkaaminen on sikäli hankala juttu, ettei sitä voi tehdä sateella ja poudalla se ei ole tarpeenkaan. Pannaan nyt lisää sinne vaan niitä tavaroita. No nyt luukku auki. No tällä puolella ei ainakaan näy rikkonaisia tiiliä. Eikä tällä toisellakaan puolella. No mennään sitten kolmannelle puolelle. Löytyi! Täällä on irronnut tiili. Onko se rikki? Ei ole. Se on vain irronnut. Siirty nyt pois paikalta. Hyvä. Tullaan sinne. Täytyy panna vaan turvaköysi kiinni. Se on tuolla noin. Tuolla räystäällä. No niin. Otappas Riku nyt se köydenpää ja kiinnitä se varmuuden vuoksi lujasti johonkin kiinni. Joo. Ransu! Sano muikku. No. Kiitti vaan. Eno putosi. No, ei täällä ainakaan ketään näe. Eikä Eno ole uponut maan sisään. Haloo! Onko sulla pitävä ote, Eno?
On, mutta en minä kauaa jaksa tässä roikkua. No kun Riku sitot on köyden niin huonosti. No enkä sito. No sidoitpas varmana. Älkää nyt kinastelko, pojat, vaan hakekaa tikkaat. Minä muuten muistan, kun nuorena koirana kiipesin kerran frekatti Suomen pystykorvan märssyyn ja putosin turvaköyden varaan. No, nyt ei taida olla oikein sopiva paikka muistella menneitä. Kylläpä oli päivä. Joinakin päivinä sitä kaikki tuntuu menevän päin Prinkkalaa. Mä oon aina ihmetellyt muuten, että missä päin se semmonen Prinkkala oikein on. Se on Turussa. No ei ihme, vaikka välillä kyllä tuntuu, että se oli täällä kartanossa. Mitäs pojat te opitte tästä rakennushommasta? No kun putosi katolta, niin minä ajattelin, että nyt kyllä kävi köpelösti. Eno luotti meihin, mutta me emme kyllä olleet sen arvoisia. Niin. Jos ei voi luottaa toiseen, yhteisistä hommista ei tahdo tulla mitään. No kyllähän aina voi vähän juksata, mutta semmoinen toisten pelottelu ja ilkeily, se panee kaveruuden liian kovalle koetukselle. No, tämä oli hyvä opetus meille kaikille. Muistetaan se. Joo. Hei, yksi juttu on unohtunut. Mikäs on unohtunut? No se kartanon kummitus. Ai se joutaakin unohtua. Se aiheutti meille vaan semmoista keskinäistä epäsopua ja harmia. Hei kuulkaa, nyt kun on kaikki valmista, niin otetaanpa meistä kaikista yhteiskuva. Jaha. Niin, älkää liikkuko. Katsokaa kameraa ja sanokaa lihapullat ja perunamuussi. Lihapullat ja perunamuussi. Lihapullat ja peruna.